kolmosissa 141 Border Terrieri Aura ja Saara Kylmänen Border Agility-tiimistä. Valmistautuu 142 Masi ja Maija, 143 Viksi ja Merja. Ja, eli 141. Eli kolmosten radalla menossa tällä hetkellä 141 Border Terrieri Aura ja Saara Kylmänen. Valmistautuu 142 Masi ja Maija, 143 Viksi ja Merja. 144 on poissa. Mini kolmosissa on tosiaan pari upeata nollatulosta jo tänään saatu. Siellä Sonic ja Hanna on tykitellyt -20 ajalla nollan, samoin Border